Kolmas erä on juuri alkamaisillaan. Kaikki on valmista. Larouche voittaa aloituksen. Hämäläinen. Hän kuljettaa sen hyökkäysalueen. Nopea veto. Hyvästä paikasta. Oi, se osui tolppaan. Van Timer. Blokataan. Pärssinen. Kuhta. Lauko suoraan. Vehanen estää maalin. Numero 22. Saarella. Niskala. Suora veto. Hän tekee maalin. Lukko. Yrittää vielä päästä peliin mukaan. Äskeinen maali tuli tarpeeseen. Nyt on hyvä jatkaa, niin sitä parempi tasoitusta valita. Numero 18. Voittaa aloituksen. Suoraan syötystä. Hän ampuu ohi maalin. Numero 48. Numero 25. Harkin. Yhdellä yhtä vastaan. Numero 25. Edessä. Torkki. Hän kuljettaa sen keskelle. Hän on sinivivan paremmalla puolella. Lauko suoraan. Torkki. Maali edessä. Lauko suoraan. Pettinen. Numero 18. Torkki. Numero 18. Ampuu kiekon. Numero 25. Paha taklaus. Torkki. Ottaa kiekon haltuun. Edessä. Numero 75. Ja mahtava torjunta. Luttinen. Yhdellä yhtä vastaan. Torkki. Lauko suoraan. Sitlitski. Hän syöttää sen Jokiselle. Numero 25. Tähkinen. Kahdella yhtä vastaan. Maali, hän tekee maalin. Yläpesään. Peli on tasan puolen terästä jäljellä. Seuraava maali roikkuu ilmassa. Nyt pitää kiekko polarin taas ja varmaan vasta istuja omaa päähän. Larouche voittaa aloituksen. Edessä. Niskala. Ampuu kiekko. Numero 7. Hän tekee maalin. Hieno veto ylös. Lähetään ylös saloon Jari. Olikohan tuo nyt jo ratkaiseva isku, kun alkaa aika käydä vähintään. Se liikkuu puolustuksessa. Maali tekee numero 10. Kiekko menee viivan yli ja tuomari viheltää sen pitkäksi. Pelaajat ovat valmiita aloitukseen. Ja numero 28. Numero 3. Ylös ja läpi keskeltä. Numero 49. Kaukoo saman tien. Hän ampuu ohi maali. Yli Junnila. Numero 49. Siirretty jäähy. Lokataan! Sitlitski menee jäähyaitioon. Väkivaltaisuudesta. Lukko. Ei ole toistaiseksi onnistunut ilmaa pelissään, mutta nyt he saavat neljännen chanssi. Kiekko ei poppinut heidän mukaan, mutta eikä se maali vielä synny. Hän antoi kiekon pois. Hän syöttää sen Jokiselle. Larouche poimii sen. Numero 75 pitää kiekon halussaan. Pelaajat asettuvat aloitukseen. Aloitus menee. Lukolle. Hämäläinen. Nopea kuti. Blokataan. Tähkinen. Hän lähtee laitaa pitkin. Pärssinen. Ja hän vie kiekon keskelle. Harkin. Hän ylittää siniviivan vastustajan alueelle. Vehanen. Käänsi muualle. Pärssinen. Maalivahti torjuu senkin. Numero 22. Hän on hyökkäysalueella. Harkins. Tiukka taklaus. Hämäläinen. Pitää kiekkoa. Numero 18. Tähkinen. Kuva. Suora veto. Numero 75. Ja uskomaton torjunta. Harkins. Hän vie keskelle. Hän laukoo sen päätyyn. Hän kuljettaa sen hyökkäysalueelle. Numero 75. Torjuu loistavasti hanskalla. Ja uusi veto. Lokataan. Kirjetään keskialueen yli. Ja se viedään hyökkäysalueelle. Hyvä katkaisu. Lukko. On päässyt yrittämään ylivoimalla 4 kertaa, mutta maalinteko ei ole onnistunut. Jokinen. Jokinen ottaa kiekon itselleen. Vehanen saa jalan eteen. Larouche. Laukoo suoraan. Tekee maalin yläpesään. Kahden maalin johto ja peliä alle 5 minuuttia jäljellä. Ruvetaanko hän jo puolustamaan johtoa? Eiköhän.
Mitä sitä riskeenaamaan? Yhdellä yhtä vastaan edessä. Numero 75 ja uskomaton torjunta. Ihmeellinen torjunta. Pettinen. Lauko suoraan. Kestää edelleen. Alkoi kolmannen erän. Viimeinen peinen. Pärssinen. Puhtaa. Hän kuljettaa kiekon vastustajan puolelle. Vehanen torjui hienosti hanskalle. Numero 18. HIFK pitää sitä. Jokinen. Ja se katkaistaan pois. Karalahti. Jokinen. Nyt tulee Jokinen. Laukoo. Vehanen torjuu upeasti. Niskala purkaa sen pois. Ja linjatuomari viheltää pitkän kiekon. Kaikki ovat valmiita aloitukseen. Tyhjään maaliin! Ylijunnila poimii sen. Hän kuljettaa sen hyökkäysalueelle. Vetää suoraan. Tekee maalin hieno veto suoraan ylös. Ylijunnila. Maali tekee numero 82. Numero 4. Ai se meni ylärimasta. Harkin. Yhdellä yhtä vastaan. Porkka purkaa jäätä pitkin. Se oli siinä. Lukko voittaa ottelun ja pitää voittoputken katkeamattomana.